kyllä. Oliko ohut pohja? Ei, nyt aika hyvä. Tasa vähän. Joo. Silleen varpailla. Jep. Ja vaihan nyt saman tien, jos kerkee. Se voi jättää siihen sitten. Miten se minkälaista ajattelit sun niinku hallittavissa vai ei? Tää vaikuttaa mun mielestä aika sille tuotannon jälkeen esimerkiksi. Tarkoituksella lähes siitä, että sä oot suunniteltu. Joo, niin. Mä oon just suunnitellut, että se on näin vaikeeta. Kasteleeko joku paperia tähän tuli jo?